Alright, tervetuloa tänne Gerbal Space Programmin erittäin mahtavaan maailmaan. Tänään rakennetaan jotain erittäin mahtavaa. Kokeillaan, osataanko. Mulla on idea. Yritetään tehdä tuommoista ihan kunnon space sutteli. Ja siihen me tarvitaan, otetaan tämmönen Mark III:n cockpit. Rysäytetään se tohon noin, sillä lähetään. Joo. Noin. Mitäs me pistettäis siihen nokkaan? Siihen voisi pistää jotain... Olisiko tuo science mitään? Pistetään... Ai vitsi, tuo on pieni. Mahdollisesti siihen jotain siistiä. Me niinku laskuvarjo siihen haluis. Onks tossa... Onhan siellä lämpötiili. No mitenkin onkaan. Rygelm, mikähän tää onkin, en tiedä. Minkälainen juttu me nyt saada tohon noussiin, että... Pitäis mun pistää täältä? Standard, ei. Häh? Juu, pistää tommonen siihen. No en oo tommoskaan mistä. Mä oon nyt ihan oikeesti semmonen kunnon jutu. Mikä tää on? Ei, perisä tuonne tähän pelleltä. Mä haluaisin semmosen sleekin siitä. Missä me nyt ollaan? Olko me tuolla struktuurissa ollaan? Tuota mitään propulsioista tuskin löytyy mitä tohon noin. Pitäis mun pistää jo oikeesti sen toi? Pistää komentomodi siihen, joo hyvä. No kai meidän pitää pistää sit toi NCS-adapteri siihen. Tuo näyttää niin pelleltä. No nyt me saadaan siihen toi vissiin science. Joo. Kattokaa nyt, ei seitan. Joo, hyvä. Oikeesti. Puuttuuks nyt... Ei, petskele, että puuttuu jotain järkevää juttua. Katsotaan nyt nää kaikki läpi vielä. Tulee nimittäin oikeesti, on näitä ihan hirveät. Mä haluaisin niinku semmoset, että se niinku... Lähtis tosta silleen... Tommonen. Ettei ois tämmönen piu. Yes. Vähän niinku tämmönen, mutta isompi malli tästä vaan. Mutta ei pysty pistää, hei. Totta noi. Olisiko toi? Ei. No ei tää nyt oo semmosia. Pitää pistää tommonen hirveen näkönen sitten. Rupes ahistaa. Ahistaa niin älyttömästi. Ei täällä ole. Ei ole. No, pistää sit tommonen. Näyttää ihan hirveet, mutta ei kai se aita. Tai sit me voidaan pistää tämmönen muuten. Missä se on se nouskoon tossa? No ei se yhtään paremmat näytä, mutta antaa mennä. Varmaan räjähtää tosta noin, kun tullaan takaisin ilmakehästä. Joo, no pistää siihen vähän fuselagea. Eiks noissa fuselageissa ollut tota... Oliks niissä? Joo, on siellä liquid-fueli. Ei hitto, tää näyttää nyt ihan hirveet. Ei petskele! Pitääks tuohon väliin pistää joku? Katotaas. No eikä, ei kyllä täällä oo mitään. Mä haluaisin semmosen gargo-arean tohon, minkä sä sitä auki tulla avaruudessa. Budesely, mitä? Semmonen niinku taa... No pistään tommonen. Mä haluaisin vähän zoomaa pienemmäks sitä. Noin, otetaan sitä täältä tommonen... Tankki. Näette vähän... Kattokaa, se tulee tuohon, noin. Se vaan nyt näyttämässä tossa noin... Se on vähän niinku placeholder. Pistetään tohon sitten toinenkin tuomoinen fuselaagi. Liquid fuel, joo. Se on ok. Noin.
Pitääks mä pistää tommonen Mark 3 tuon Mark 2 siihen? Että myös saadaan... Eiku hetkinen, katsotaas, otetaan totta... aerodynamiikasta... Delta Wing. Ei... Vai olisiko toi Delta? Katsotaan. Tarvitaan nimittäin 2. Pistää ne tota... Onks se nyt oikee? No en nyt ihan. Ei noin korkealle. Ne on aika täällä perällä nää. Tuota, pistetään tohon noin. Aika pieni kyllä tulee tässä meidän otetaan sukkulasta. Delta Wing Deluxe. Deluxe. Tota, pistetäänkö tämän pieni vai? Kai meille toi pieni riittää. Katsotaan mitä toi tulee alas. Mikä toi on? Ei hitto, mitä hittoa? Hei, mä haluun ton pois tosta. Mä haluun vaan yhden siihen. Pistää se samalle tasolle vielä. Noin. Sitten me varmaan tarvitaan noihin Delta Wingeihin tommoset kontrollisurfaset. Onks nyt siihen? Joo. Tää olisi muuten hyvä, jos tota, noit pystyis testaa tässä jo. Et miten liikkuu. Noin. Okei, katsotaan tuota, propulsionista. Meillä vähän moottoria. Tuohon tuota isoon mötikkään pistetään. Siihen voisi pistää mainsailin. Se kyllä käyttää aika nopeasti noin puverit. Itse asiassa tähän sitä tämmönen juttu. Otetaan tuolta vähän strutteita. Otetaan decouplereja. Pistetäänkö tämmösiä? Sitten mä haluan sen ihan keskelle. Tota. Tosta noin. Pitäis mun pistää nyt yhdellä keskeltä kiinni? Onko se, jos mä pistän nyt 2, niin... Pistää tota... Pistää nyt 3. Miksei mee siihen? 1. Sitten tälleen niinku... suhteellisen lähekkäin. Noin. Sitten pistää sitä... Mä haluun niitä yhden vaan. Kiitos, kiitos. Se on nyt siinä. Jos vähän alaspäin pistää. Onks se keskellä? On. Hyvä. Ja miksi näin nyt ei ole samassa? En tiedä. Mitäs hittoa? Miksi täällä on 2? Ei hitto, miksi täällä joku... Jonnekin jännää paikkaa joku 1. On taas toi pois pistää uudestaan. Joo, 1 tulee. Siihen. Nyt se on kyllä ihan keskellä. Noin! Ja noin. Sitten tähän pitää pistää se nousukoni. Vähän parempi aerodynamiikka. Miksi tässä on nyt 2 oikeesti? 2 samassa. Mitä nyt kusee? Toi. Mikä, missä tää on? Ei hitto. Onks tässäkin? Ei. Tässä on 2. Tässä on 2. Tää on nyt toi keskimmäinen. No vitsi. Pistää noinkin uudestaan. Ehkä sinne meni jonnekin piiloon noin. Tuolta. Noin. Sieltä tulee 1. Ok. Rysäyttää tuohon. Tuliko sieltä taas 2? Ei. Huh. Ja noin. Ja sit pistää ne samaan syssyyn noin. Tuohon noin. Ja sitten pistää se... Nyt pitää vähän miettiä, pistääkö mainsail vai joku... Skipperi. Midstage.
Heavy lifting kuulostaa ihan kivalta. Kokeillaan tuolla nyt ensiksi. Siinä me tarvitaan tuohon tuota sivuille tollaiset solid fuelit. Pistän nyt 2 kappaletta. Niihinkin tarvitaan muuten tommoset jydemit tuolta. Pistän tuohon keskelle. Onko ne keskellä? On. Pistän muuten samaan kohtaan about. Pistän nyt tonnekin. No näitä tuli nyt 2 hyvää. Ne sitten tippuu. Paljonko näin paino? On ne vähän massaa niissä. Katsotaan nyt näillä ekaksi. Oliks tota noin muuten... Niin ne oli solidi ja toi oli liquidi, eiks ollukin? Katsotaan toi vielä. Joo, se on liquid fueli. Elikkä näistä ei pystynyt syöttää tonne noin fueliin. No eikä se haittaa. Mistä se on vähän alaspäin vielä? Missä se nyt on tuo? No ei sit mene siihen. Noin, sit pistää niihin vähän tommoista tuota aerodynamiikasta nose coneen, noin. Mahtavaa. Pistäis tänne muuten suffeli ykkönen. Mutta seivaa. Noin. Siis meidän pitää miettiä tota, minkälaista propulsioni pistää tuohon itse tähän vekottimeen. Räjähtääkö ne muuten irti, kun tulla tota... Ei hitto, no se ei mitään lämpökilpi. No eikä ne varmaan räjähdä, kun tulla se 900 astetta ilmakehästä. Se on semmonen ihan mukava. Mietin, että tota... Minkälainen moottori tähän pistetään? Tostahan tankista voidaan syöttää tänne näin sitten tota fueliin, jos on tarve. Jos on tarve. Niin ja sit mä mietin, tarvitaanko me jotain tämmöstiä niinku RCS-juttuja tämmösiä. RCS voisi olla ihan kätevä pistää tohon. Ehkä tohon noin. En tiedä, katsotaan mitä tää menee tota ilman mitään systeemejä. Yes. Joo. Ja noin voitais muuten kattoo noin. Nämä, toi on main cell, okei. Okay? Nää on solid fuelit. Sitten on... Okei, okay, noin on... Noin, missäs toi keskimmäinen on? Se on tossa noin. Mitä hittoa? Se on tossa. Toi on tossa. Mistä tää on? Onks se toi? On vissi. Kyllä menee tonne. Joo, ne on nyt omassa hienossa setissä. Joo, toi main cell lähtee samaan aikaan päälle kuin noi. Eikä ne pistetään tohon. Joo, sit pamataan noi irti. Tsiki. Siis nää on tossa. Joo. Joo. Sitten vaan pitää miettiä toi. Tuohon moottori. Eiks täällä ole jotain semmosia jänniä juttuja? Ai niin, me tarvitaan landing gearitkin tohon noin. Mitäköhän ne saadaan tohonkin? Tohon noussi ainakin yks. Huita. Yks, kiitos. Tää nyt vähän paha. Mepä kiinni. Retracted. Noin, kiitos. Saisko sitä vähän alaspäin? Silleen niinku suoraan, kiitos. Pistänkö tuohon? Ei. No se ehkä siinä. Sit pistää noihin siipiin vaikka. Ehkä ne selvii siitä. What? 2.
Mitä? Täällä tapahtuu. Miksi näin voi mennä suoraan? Oi Jeesus. Noin, noin. Siinä. Ei vitsi, miksi ne... Mitä hittoa? What? Joo joo. Ihan selkeä. Voi elämä. Miksi me nyt menee tuonne toiselle puolelle? Ei seitan. Pistää yksi kerrallaan. Jos on nyt näin vaikeeta. Sitten mä mietin, miten mä saan äsken se suoraan. Jaa. Se onkin kysymys. Ups, ups. Voi jösses, noni. Pysy siinä. Sitten pitäisi saada samalle kohdalle toiselle puolelle. Samalla lailla. Ei. Noin. Se on about rallaa tossa keskellä. Jos pistää ihan tuohon siiven reunaan. Noin. Sitten siirretään tätä näin. Noin, niin pitäisi olla aika samoissa. Sitten pistetään noin. Dodi, ne ehkä toimii. Huhhuh. Yes. Main sailit, solid löytyy. Ja tohon tarvitaan vielä toi moottori. Niin, mä olin kattomassa sitä. Missäs niitä löytyy? Onks niitä täällä? Ei, missä ne oli? Aerodynamikas, ei. Strukturaalissa. Joo, täällä. Mitäs tää on? Tupla. Mä haluan semmosen tripla. Ei, toi on nelonen. Tollanen. Saiskohan sen ilman tota vessaa? Miltä näyttää? Menee kyllä vähän nihkeästi tonne noin. No pistetään tollanen. Ups. Mitäs mä kääntelen tätä? Hui, ei noin päin. Eikä noin päin. No ei se halua mennä kuin tolleen. No kokeillaan näin. Pistetään siihen tota... jotkut hullut. Hullut moottorit. Siihen menee vain pienet. Puudlet, se on ihan hyvät. Kaksisataa, 215. Kokeillaan noilla. No ei näkään kokeiluksi vähän iso. No sit me kokeillaan... massa 1.5, 1.25. Tässä on isompi trusti. Tässä on pienempi massa. Ei kun tässä on pienempi massa, mitä hittoa? Tää on kalliimpi, mutta siinä on pienempi trusti ja... mitä hittoa? Häh? Minkä se läppä tää nyt on? En tiedä. No kokeillaan tollasen. Saanko mä näitä 3 tuohon? Sain! Mahtavaa. Joo, pitäisikö meidän syöttää tota fuelia tosta tankista tonne noin? No syötetään vähän. Sinne vähän syötetään. Noin, sit tota... tulipas tässä pitkä tämmönen rakennusvideo. Nice. Otetaan tommoset... tollaset rykästään noihin solideihin kiinni. Sitten toivotaan, että tää pyörää silleen ympäri. Sitten katsotaan vielä nää jutut. Noi moottorit, mitäs nää on? No noin, okei. Tehdään tota juttu.
No nää voi pistää kaikki moottorit samaa. Koska mä haluan ne kaikki samaan aikaan käyntiin. Eli kaikki moottorit lähtee käyntiin. Mä oletan, että noi solid foilit loppuu ekana, toivottavasti. Elikkä ne lähtee sitten ekana irti. Chip, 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 chip. Joo. Ja sitten lähtee toi iso tankki tosta noilla irti. Pistäis toi tohon noin vielä sit seivata ja katsotaan miten käy. En oo ihan varma niistä sukkulanoista moottoreista, mut hei. Katsotaan sitten. Ja ehkä vähän jotain RCS-moduulia tämmöstä näin tarvitaan. Ehkä, en tiedä. Katsotaan miten pitkälle tässä menee. Vai räähtääkö tää saman tien. On se kyllä hieno. Ui vitsi kun heilu. Voitais kyllä pistää tohon taas sukkulaan vähän noita tommosia. Jutski. No täällä on jätkiä ihan hemmetisti. Katsotaan pyörittääks tää tästä saman tien. Vut! Pistäis tota vähän pienemmälle tonne. Joo. Ihan hyvä näyttää. Holy fuck. Siinä kävi just silleen mitä luulin. Se on nyt tämmönen lentokone. Se on vähän tommonen. Tota noin. Vähän wobbly. Vähän wobbly wobbly. Mä haluaisin ottaa tästä tonne ylöspäin. No nyt päästään ylöspäin. Paljon meillä on? No, ui vitsi, meni vähän liikaa. Ympäri. Ympäri ämpäri. Nehän loppu molemmat saman tien. Miks noi sammu. Hetkinen. Tarvis niitä jotain juttuja? Aina tarvii sähköä. Okei. Cool. Selvä juttu. No se oli ensimmäinen testiflight. Opimme tästä, että siinä kävi just silleen, mitä mä luulin. Otas toi pois. Jes, elikkä tarvitaan battereita, ehkä jotain solarpaneeleita ja tämmöstä näin. Mennäs takaisin. Tonne noin. Varmaan ehkä jotain pikkusta strussinpoikasta voisi pistää tuon väliin. Oli vähän sen näköistä. Pistetään XL kakkosta. Jysätetään tosta. Tuohon menikö sen toisen puolelle? Menikö? Ei mennyt. Miksei mennyt? No ei elämä. No pistetään sitten tosta noin. Menikö toisen puolelle? Ei, mitä fakki? Mihin se sit pistää se? Ei, what? Just joo. Justiinsa joo. No pistää sitten yksin ne kaikki siihen. Näitten pitäisi lähteä irti, kun noi irrottaa noi systeemit. Noin, nyt se ehkä heilu niin paljon. Okei. Sitten pitää vaikka ihmetellä juttui. Onko tossa vähän liikaa trustia tossa? Enkö hetkinen? Miten se lähti menee? Lähtisikö eteenpäin taakse hillumaan? No pistääs tohon ainakin yksi tommonen. Tai kaksi tai jotain. Pistää yhdellä. Tohon noin ja pistää vielä toinenkin tohon noin. Kun oli niin vaikea tässä. Nyt menee tuonne. Joo ja sit niitä pattereita. Ne oli tuolla.
paljon nää painaa? Paljon noissa on? 100? 400? Joo, on aika sama. Pistetään batteripäkin tonne. Aha, se halutaan pistää ainakin ihme paikkaan. Pistetään tohon yksi ja sitten toiselle puolelle toinen. No ja sitten niitä paneeleita jostain. Olis näitä jamaat. Niin kuin ne on vissiin tuolla. Ei se ollu. Onks ne täällä? Onhan täällä. Hetkinen. Pistätkö siipiä? Pistä tuohon. Mihin tuohon haluu pistää ton toisen? Pistätkö sen toiselle puolelle sen? Joo. No ei siinä. Ihme meininki. Jysätään tuohon noin. Tuommoinen pieni. Solaaripläjäys. No mihin tää nyt menee? Tuohon. Saadaan me tuohon keskelle. Saadaan. Noin. Katsotaan muuten noita. Center of mass on vähän nihkeässä paikassa. Center lifti, okei. Okay. Ilmaks vähän heittää. Onko tossa vähän liikaa trustiin? Kokataan tota... Kokeillaan tommosen vähän pienemmän moottorin. Meillä oli toi mainsail, pistetään siihen tota... Mitä hittoa? Missä oli mainsail? Tossa. Skipperi. Kokeillaan skipperi. Yes. Savetetaan ja kokeillaan vielä yksi launchi. Sitten katsotaan, pistetään episode siihen ja ihmetellään ensi kerralla lisää tätä meidän hienoa suffeliä. Suffeli Venukseen! Kyllä tää vielä avaruuteen saada. Pitää vähän fine-tunaa. Okei, okay, nyt se on paljon, paljon steadimän tuntunen. Kuuloks mulla nyt toi tonne? Noi tossa. Trrr, joo. Siinä kävi just silleen, mitä mä muuten mietin. Tää niinku... Tää lopahti ennen noita... Solideja. Katsotaan, miten nyt käy, kun tota... Siinä on vähän tämmönen kesympi moottori. Pistääs toi ja toi. Vaikka se ei mitään RCS olekaan tossa koneessa, mutta... Se vieläkin vetää... Vähän mies toille! Mä pyörin! Selvittiin hengissä, ehkä. Johoo, ihan helposti. Jee! Yeah. Kumpaan suuntaan se lähti pyöriin? Kokeillaan sitä... Tonne noin. Pistetään tohon 1.2. Noin. Seivataan. Otetaan tota... Ihan toi pois. Ups. No se meni sit sinne. Ei mun ihan noin pitänyt tehdä, mutta ihan, että... Noin, sit seivata. Katsotaan, mitä tää lähtee ihan tälleen. Se lähti aika hätäisesti tossa nimittäin... ...noilla moottore. Mut hyvä, se ainakin näyttää. Ei sen puoleen. Joo, tsekataan. Kuinka paljon me tota... 6.40, okei. Okay. Ajaa, se ei lähde käyntiin, no hyvä. Mitä nää tarvii? Aha. Mitä hittoa, mulla on siellä batterit. What the fuck? Pau. Eikö se nyt saa oikeesti sähköä? Mitä hittoa? What? No mennä siihen takaisin. Pistää sit sinne tommonen pieni patsku tohon noin. Joo, se on ihan hyvä siin, joo. Hieno juttu.
Kyllä. Tota, mitä hittoa? No rikastan tähän vähän pikkupatterit. Mitä se halus? Eiks näis nyt oo? Vai onks tossa tota? Katsotaas. Ei, kyllä sielläkin pitäisi olla mun mielestä. On siellä liquid body. What? Miten sitä tota? Mikä mulla oli toinen? Mitä sä haluut? Oh. Liquid fueli, oxidizeri. Cool. Okei. Okay. Eikö mun puuttuu oxidizer, what? Vai mitä mun puuttuu, mitä hittoa? En tiiä. Ei se sit niinkään lähe. Kokeillaan se noi gears. Joo, hyvin ne toimii. Pitäisikö meidän pistää laskeutumisvalotkin? Vois pistää. Ja sit toi oxidizer, tai joku. What? Kyllä nyt ihan ennenkin on lähtenyt ilman mitään ihmekikkailuja. Vai kuseeks tää nyt ton takia, kun tossa on toi. Kokeillaan. Pistämme pelkkä tommonen moottori siihen. Mikähän viesti mulle tuli joku sähköposti. Amazing value. Hyvä juttu. Down, down. Mut eiks siit... Ui, elämä! Räjähti. Joo, Kekkonen kokeillaan siis. Joo, ei se lähde käyntiin, sieltä puuttuu juttuja. Siellä ei ole elektronista chargea. Siis mulla antaa vaikka kuinka paljon. Cockpitiskin löytyy. Siellä on kaikkea siistiä. Mitäs näitä löytyy? Siellä on liquid fueli. Sielläkin on puoli. Tuolla on puoli. Tuolla ei ole mitään. Tuolla ei ole mitään. Joo. Oksidaarissa. Missä me semmoista saadaan? What? Nyt kyllä nopeasti vielä katsotaan. Propulsioni. Eiks ne ois mukaan ottaa valmiin tuo? No satana fuselages. Ei, siellä on vaan fueli. Voi perise. Mis nyt semmosesta saadaan sitten tota... Tohon vielä. Se on nyt vähän nihkeä, jos noissa ei oo valmiina. Niin se repi täältä näin tota... Oxidizeria. No voihan hitto. Fakkinakki. Olisiko joku semmonen moottori, mikä ei tarvi? No tosta tommonen, joo. Kyllä se nyt vähän tarvii kaikki moottorit.
Se on vähän nihkeä tuo avaruudessa lähteä vetämään, jos ei oo. No voihan hitto. Miten mä nyt saan tohon mun... Oh, ups. Pekottimen pistettyä noin. Joo, no laadetaan toi. Se ykkönen, suffeli ykkönen tosta. Joo, siis se veti tosta noin, tosta tankista noin oksit tonne noin. Mut mä nyt halusin sille, että toi itse sukkula sitten niinku toimii niinku noin moottoreille, hei tietekö? No joo, tutkitaan asiaa. Katsotaan seuraavassa jaksossa, mitä tää lähtee. Mikäs moottori muuten hetkellä on? Skipperi. Tehdään tämmönen juttu. Otetaan toi pois. Kokeillaan vielä yksi launchi. Katsotaan, miten lähtee tuolla skipperillä ja noilla boostereilla. Boostereilla. Tai sit mä otan skipperin pois. Fiinan tuota noin tohon noin ja ihmettelen sitten niin. Noin. Joo, kyllä se nyt lentää tässä ympäri, kattokaa. Oikein mahtavasti. Selvitti hengissä kumminkin. Yes. Kokeillaan se vielä se, mitä mä ihmettelin. Hirveet kokeilu. Ei saa haittaa. 36 minuuttia. No. Otetaan tuon luodin. Missä on suffeli ykkönen? Tuota, load. Ota skipperi irti. No, nyt noitten pitäisi lähteä käyntiin. Koska se saa tuota sitä... oxidizeria ja silleen niin. Mut sit kun se loppuu, niin sit on hienoa, hienoa meininki avaruudessa. Jos sen pääsee joskus. Pitää tutkia noita laitteita. Antaako joku semmonen systeemi sieltä? Hui hitto, nyt vähän... Oho, sinne lähti moottorit. Hei, kattokaa! Selvitti taas hengissä, vähän hienoa. Pistetään landing gearit päälle. No. Okidoki, kyllä se siitä pikkuhiljaa lähtee eteenpäin. Totta noin. Meniks tää tota ilman tämmöstä systeemiä? Se vaan näytti tyhmät vissiin. Joo. Ja sit tohon vissiin ei saada sit tota moottoria. Mistäs toi skipperi? Vai poodle? Mikkinä? Kyllä nyt menee noin. Okei. Okay. Joo, jätetään tätä tähän näin. Ihmetellään ensi kerralla lisää. Seivataan tuohon noin. Ja tälleen. Joo. Ihan jees. Vähän vaan tommonen pieni ongelma, että mennään vähän flippaa. Ja tommosta. Tuo center of mass on tossa vähän ikävästi. Trusti on tossa. Mikä tää oli? Lifti ja trusti. Pitäisi olla suorassa linjassa tuossa keskellä. Yes. Joo, ei me tällä ensi kerralla. Tästä tuli vähän pitkä video, mutta ei haittaa. Ja tämmönen vähän rauhallisempi rakentelu, kikkailu ja ihmettely video. Alright, mutta hei, ei saa haittaa. Mennään näillä eteenpäin ja katsotaan ensi kerralla lisää. Alright, näin siellä päin. Näin, moro.